Ne on sun äidin synttärit. Miksi mun pitää niihin osallistua? Nyt tarvittais vähän tujumpaa pakkeria. Tää tekee tosi silleen pinnan. Riitteisköhän Anobille 2 tuubia? Miellyttävä tuoksu. Hetkinen. Maksimaalinen nyrjähdysvaara Anobille. Nää me otetaan. Tää ois kyllä ihana. Tää väri ja kaikki. Anoppi ei kyllä tota päälleens laita. Hölmö. Tää tulee mulle. Tässä Klaarakassissa Anoppi sais kuljetettua korkkarit. Ja sitten tähän mahtuis myös saappaat. Tää ois kyllä näppärää. Tohon mahtuis ne uudetkin korkokengät. Mites leveä se Anobi ahteri oikein on? Kato ku ihana. Oi. Tääkin ois hei meillä ihana. Ei, tää sopis kyllä äidille. Mut vielä paremmin meille. Ei siinä ollutkaan jalkajarrui. No sitten. Laita oikein rusettitankoon, niin Anoppi ilahtuu. Sun äiti vois kutoa mulle villapaita. No ei kai me voida antaa lahjaa, joka tulee sulle. Tää on kyllä tosi pehmeä. Mäkin haluun. Voisko mitään halpaa kimppua, joka sopisi synttärisankarille, mutta kävisi tarvittaessa hautajaisiinkin. Löytyy. Olisiko joku hemmotteluun liittyvä? Miten olisi tällainen? Eikö meillä ollut tämmönen? Mun mies osti jostain kiinalaisesta nettikaupasta jonkun pilipaliversion ja mun äiti kokeili sitä jo. No, eipä hän tarvii ainakaan enää permanentteja hommata.